Mi macchina. Katsopa, tossa on se vastapaino. Eli 2007, eli 2007. Mennään pois kolmosessa, kun siellä on ihmisiä. Kun tulee ihmisiä, niin odotetaan vähäksi aikaa täällä. Painan kalteeksi. Missä? Käytkö muualla kuulemassa? Totta kai. Kerta kaikkiaan on täällä nyt niin, niin paljon kuin mahdollista. Ja myös tossa niin katsotaan, että olisiko se korkea rakennus auki. Mä en vaan tykkää, kun on ihmisiä hississä samalla kun kuvailee. Tää on vain 5 vuotta vanha. Tää on varmaan ohjauskeskus. Tulee pysähtymään jokaisessa kerrassa. Toivottavasti peili katto. Taas pysähtymään jokaisessa kerroksessa. Meidän pitää sitten toista kertaa mennä. Kukaan ei tullut sisään. No mennäänkö sit pois täällä? Supi on muotoinen mestarin teos. Sinun valintasi mukaan. Katsotaan vähän ulkopuolelta. Supi,
katsoit.